Tervetuloa pitkästä aikaa Vantaan Koskelle ja tällä kertaa kalastan virvelillä. Mua pikkasen jännittää, että miten mä onnistun täällä virvelillä, koska toki on hyvin tutut ottipaikat, mutta virvelillä kalastus ei ole täällä niin tuttuja, toki se vaatii omia skillejä. Kalastusmuoto on mulle uusi, mutta mulla on tuttuja ottipelejä, eli tänään vedetään betelotoilla ja jäpittäjä vaapulla, joihin mulla on kyllä vankkumaton luotto, eli niistä ei jää kiinni. Katsotaan miten menee, onnistumme löytää virvelillä tällä kertaa täältä. Kirjolohja tai vaikka jotain muuta, täällä on vaikka mitä me voidaan saada saaliksi. Mut nyt lähdetään kalastamaan Vantaankoskelle hittomaan innoissani. Tää on niin siisti paikka kalastaa. Mä yleensä tykkään aloittaa tän niinku ylhäältä alaspäin, että mä aloitan niskalta kalastaa. Mutta mä tsekkaan aina ton Mustakosken välisuvannon. Et jos siinä ei oo ketään, niin mä käyn aluksi sen kokeilemaan, koska se on sellainen hotspot, että se on varmaan tän olen paras paikka. Et se kannattaa aina kopasta. Me käydään tsekkaan, onko se jengiä, kopastaa se. Ja sit lähdetään ylös ja käydään koulun ylhäältä alaspäin kaikki mestat läpi. Okei, Mustakoske on tyhjillään meille kokonaan. Ai että, kyllä jos pitäisi yksi mesta valita, tai niinku tän Vantaankosken paras paikka, niin se on kyllä tää Mustakosken tää välisuvan tässä. Se kala voi olla tässä ihan missä vaan, että tää kannattaa kalastaa kyllä tosi tarkasti. Mutta tässä on muutamia sellaisia hotspotteja, jotenkin toi tän niinku välisuvannon alapää tohon muodostuu vähän niinku kolmio, niska. Niin sen sisällä se kala usein on, tai sit pikkasen sen yläpuolella. Tuossa kolmion sisällä se pikkasen madaltuu, mutta sitten siinä on aika jyrkkä sellainen penkka, monttu, just ton niskan edessä. Välin on ihan tässä keskellä uiskentelee vaan. Ja sitten tuossa keskellä on myös muutama, toi kaksi kiveä, niin sen ympäristö on tosi hotspot. Välin on ihan makoilee niin kivien juurella. Se etenkin tuolla niinku virran puolella sen kiven reunalla on monta kalaa tullut. Ne tosi usein on tässä rannan, tässä kivikon kohdalla. Toi kansi kalastaa tarkkaan ennen kuin sit käppäilee liian lähellä. Ne on tosi usein tässä ihan lähelläkin. Monta kalaa on tullut tosta matalasti. Pari pikkuheittoa tohon, no jos siinä sattuisi olla joku nälkäinen kaveri heti huudeilla. Tää aika rauhallista ollut. Ehkä vartti 20 minuuttia heitelty ja ei ole näkynyt edes pomppivia kaloja. Yleensä tässä joku aina silloin tällöin käyisi loiskauttamassa, mutta nyt ei ole mitään. Tässä on vaan pieniä salakoita pyörii jaloissa. Tähän perhokalustukseen soveltaan niin streamer-tekniikkaa käytin, että heitin poikki virta ja sitten annoin sen niin virran kuljettaa tuon vaapun tuohon rantaan. Hidaampaa kelausta, nopeampaa kelausta, kokeilee vaan eri juttuja. Siis kirjolohen mä tiedän, että tuossa on kyllä kalo ihan varmasti, mutta se on välillä hankala. Kirjolohella on omat sellaiset haasteensa, että se on välillä tosi passiivinen. Niin tulee myös aika tarkat ruokailut. Mä uskon, että se liittyy tosi paljon siihen, miten niitä on ruokailu tai annettu ruokaa siellä istuttamolla. Lähdetään nyt ylävirtaa. Nyt on tosiaan ihan tässä kesäkuun alku ja täällä on vielä kahluun kieltä, se pitää muistaa. Mutta on siis hyvä paikka, että täällä oikeasti suurimpaa osaa mestaa pääsee ilman kahluun vermeet. Tosi hyvät niin kuin chance tai spotit kalastaa rannalta, että on kiviin pystyy vähän pomppia saada eri heittokulmia. Täällä kahlaaminen ei missään nimessä ole välttämättömyys, vaan pärjää tosi hyvin ilman housuja. Ylöspäin. Joo, nyt kun ei pysty kahlaan, niin oikeastaan tämä keskiosa on ainoastaan, mikä jää kalastuskelvottomaksi. Tonne ei pääse oikein ilman kahlaamaan. Kyllä tässä puita pitkin vähän pääsee pomppiin, mutta tämä on pikkasen hankala alue. Että siellä kyllä pieni kahlaaminen on vähän välttämätöntä. Niin tämä alue jää nyt vähän niin kuin kalastamatta. Siellä on kivoja poteroita. Mä tykkään itse tuolla kyllä pyörii. Varsinkin kun on enemmän väkeä, niin käydä vähän seikkailemaan. Tuolla siellä saa rauhassa olla. Mut. Lähdetään tsekkaamaan, mitä tuolla Kehä Kolmosen huudeilla on. Voitaisiin katsoa muutama tarjoiluehdotus tämän päivän kirjolohille. Eli tänään vedetään bete lotoilla ja sitten noilla jäpittäjä vaapuilla. Ja mun mielestä just tällaiseen koskikalastukseen tosi hyvä kombo, lippa ja vaappu olla messissä. Niin siinä on kaksi täysin erityylistä viehistä, joita pystyy myös käyttämään vähän erilaisimmissa paikoissa. Niin pystyy hyvin kattaa koko koskialueen kalastuksen. Silleen pääpiirteittäin lotolla kalastan pikkasen hitaammin virtaavassa mestassa ja vaapulla sitten vähän kovemmassa virrassa. Nämä jäpittäjät pysyy tosi hyvin tuolla virran alla, että sen takia just kovemmassa virrassa toi vaappu on pikkasen parempi valinta. Mutta lippaan ne ottaa kans välillä tosi hyvin tuossa kovemmassa virrassa, että kannattaa ehdottomasti molempia testaa, käydä kalapaikka molemmilla tyyleillä läpi. Mutta mulla on nyt käytössä siis näitä pikkulottoja, 25 millisiä, 2,5 senttisiä ja sitten on näitä 35 millisiä lottoja. Jäpittäjistä on tää 5 senttinen, vai onko tää 5,5 senttinen. Yhdellä koukulla tosi hyvä
tällaisissa paikoissa, missä on lohikaloja, voi tuoda taimenkin siiman päähän, niin saa helposti irti. Kaksi koukkua ihan turha, toi on täydellinen tähän hommaan. Tää on kyllä hyvän näköinen tää niska, mutta tästä mä oon kyllä määrällisesti saanut vähiten kalaa tältä alueelta. On täältä kirjolohi tullut kyllä niinku ihan silloin tälle, mutta kyllä sen huomaa, kun ne istuttaa tuonne alemmas. Täällä toki viedään niitä kaloja pikkasen ylemmäs, niitä ei vaan dumpata yhteen paikkaan. Ne vie haaveen niitä vähän levittelee tonne, mutta kun tänne niitä ei ihan viedä, niin kyllä sen huomaa, että täällä on pikkasen vähemmän kalaa, mutta täällä on pikkasen vähemmän kalastuspaine, niin täällä on ihan mukava olla. Ja mä veikkaan, että täällä on niitä vähän vanhempia kirjolohia, sitten pikkasen ovelampia. Niin tää on kyllä todellakin kokeilemisarvoinen paikka. Tässäkin on toi niskakivi, yleensä se on pikkasen pinnalla, niin se kertoo, että vesi on nyt niinku ihan pikkasen korkeammalla, mutta ei yhtään häiritsevästi. Yleensä toi pikkasen tosta pilkottaa, mutta vesi on oikein hyvää korkeudella. Mä veikkaan, että tässäkin kesästä saattaa olla pikkasen kriittinen ton veden vesimäärän suhteen, koska nyt ollaan siis kesäkuun alussa ja vesi on tosi lämmintä ja laskee vauhilla. Mut taivaletaan alaspäin. Niska koluttu. Nada. Tossa äsken heiteltiin ja sitten pikkasen alaspäin. Toi kivi, siinä otti paikka. Sen edes on tosi usein ollut fisu. Ja tossa on tolleen sen perässä on sit tuolla yksi kivi ja sitten on vielä yksi kivi tuolla alempana. Noi kaikki on kyllä hyviä otti paikkoja. Klassinen syvempi virta menee tossa keskellä ja sit reunoissa molemmin puolin on yllättävän matala. No niin, saavutaan legendaariselle Kehä Kolmosen montulle. Tähän kun saapuu, niin voi rupea laittaa grilliä kuumaksi ja sanoa kaverille, että nyt koht syyä. Itse mä tykkään manata itteen ja omia suorituksia. No, tää on oikeesti hyvä paikka. Katsotaan vähän tarkemmin, missä hotspotit tässä on. Joo, tässä on kyllä kans muutama sellainen erityinen hotspotti. Etenkin tää Akanvirta, kun se päävirta tulee tuolta putouksen alta, se kääntyy. Tää ranta, tässä on tosi usein kaloja ja ne on just parkissa niinku tonne alavirtaa päin. Toi kansi melkein heittää sit tuolta beachilta myös, mut se kansi heittää myös tästäkin suunnasta. Ja sit kun se virta tässä kääntyy, niin tohon jää toi kivi. Ja tosi usein tällä puolella, tossa kiven alla, sinne taitaa jäädä sellainen pieni piilopaikka, niin siellä tosi usein ne on. Tai sitten tässä ton päävirran reunalla tai sen alla. Ja sen toisella puolellakin on kivi tuolla noin suoraan tästä, niin sen ympäristössä on kalaa. Mutta sitten ne voi olla kans tässä keskellä, että tohon jää jotain safkaa aina, tossa pyörii toi vaahto lauttaa. Ja siinä on kaikennäköistä ruokaa niille, että ne saattaa olla siinäkin. Että kyllä tää koko alue kannattaa pommittaa, mutta tossa ehkä sellaiset päähotspotit. Katsotaan, olisiko tossa Akanvirras joku kotona. Ei ainakaan ekalla heitolla. Tohon jää just kans tollaista vesikasvustoa sun muuta, niin siinä voi olla kaiken näköistä ruokaa niille. Pelas toi. Uitellaan tuolta vähän pohjasta kiven. Tai se osuu johonkin kiveen. Taas täältä kuohujen alta. Näyttää siltä, että joku ei ole täyttänyt jääkaappia. Joo, nyt ollaan saavuttu yhdelle ehkä mun lempipaikoista. Tietää. Back in days tuli kairattua näitä koloja aika paljon. Ollaan tossa, muuri on tossa takana, droppaa. Leveämpi osuus loppuu. Tässä alkaa tää puromainen pätkä. Korkealle vedetään pikkasen hankala kalastaa, kun toi virta vaan painaa tästä läpi. Vaikea saada viehet uitettua. Nyt alkaa olla just optimaali keli. Tuohon jää noit pikku poteroit kiventakusia, missä kirjolohet on. Ui! Seuras iski kiinni. Se oli tossa hiton kiven kolossa. Vastari. Boom. Siimat poikki. Siis miten voi olla mahdollista? Se oli sinne meni jäpittäjä. Oliko aika eeppinen homma? Pistetään nyt tollaista papukaija jäpittäjää päälle ja toivottavasti ei menetä näitä liikaa. Kyllä tässä on kalaa. Tässä on usein kalaa.
Joo, mä heittelin tuon äsken vaapun läpi tän mesta, niin mä ajattelin laittaa testaan lotolla sama mesta uusiksi. Eka heitto. Ahven. Tää on yleispeli. Tää on vähän pikkunen, antaa sen mennä. Nyt Totti. Lotto löi. Siellä Totti. Ai jää, nyt on paha. Nyt ollaan kaukana kotoa. Pitää varmaan mennä vähän alaspäin. Ai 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 ai, hienon näköinen. Nätti! Päätin testaa vähän tuota Loton D-rosta tohon noin. Nyt on kaunis kala kyllä. Evät mintissä. Nätti kirveli. Ukrainan lippu. Joo, se karkoituksen jälkeen mä olin piikannut tänne sillä jäpittäjällä. Sitten mä laitoin Loton siiman päähän. Periaatteessa olen jo kalastanut kokonaan, mutta sitten mä heitin tonne ihan loppuun. Tälläs ihan tuolta lopusta, noiden kahden kiven välistä, raivaa tohon Lottoon. Oli ihan luukussa se alus sen. Nyt mä, no mä heitän vielä pari heittoa, mutta nyt on aika kyllä aika koluttu tää mesta, niin jatketaan alaspäin. Pakko käydä hakea autostaan vettä. Vedin toi 1,5 litran putelin, mä oon ihan rutikuiva. Jatketaan matkaa alaspäin. Mä nyt vapautin ton kalan, kun on kalastettu niin vähän ja kahden kalan kiintiö. Päivä on niin paljon jäljellä. Seuraava me otetaan. Hyvä päästä vähän syömään. Kirreekin! Tää viilatehtaan puuli on kyllä tosi kova. Ja varsinkin jos tälleen kesävedellä, tähän tulee hyvä kuohu. Ja nyt toi vesi aika optimi korkeudella, niin tähän, täällä on ihan varmasti kirreä nyt tässä poteilla. Koitetaan tuossa pitää sitä, vaikka tuolla, tässä voi pitää hyvä virta, niin se pysyy, koitetaan pitää sitä vaan paikoillaan tuolla noin virran lähellä ja koitetaan uitella ne kivien seasta ja kyllä se kirre tuolla just näkyy kiviä tuolla veden allakin, että se on hyviä piilopaikkoja, ne on tuolla kuohun allakin välillä. Tässä ei sovi unohtaa toi paikka. Siinä on pikku kuoppa. Voi olla, että joltain se jää kalastamatta, mutta kannattaa aina kokeilla täällä. Varsinkin, kun tää on niin kova kalastuspaine, niin kannattaa vaan miettiä outside the box, outside the box. Voi olla tuolla. Koitin saada tuonne kaislan reunaa. Voi olla siellä lymyilessä ja saattaa jotain ruokaakin niille. No toi on vähän epätodennäköinen, mutta ihan hyvin se voi tuolta nousta. Tuossa on vähän syvempi uoma, niin laitaa pitkin. Nyt ei ollut hyvä. Yes. Sieltä se nappas kuohuista.
virtaa. Nois. Täällä on sit kans sellainen keli, että toi kala on vietävä aivan välittömästi kylmälaukku. Mulla autos kylmälaukku ja paljon kylmäkalleja. Täällä on oikeesti lähemmäs 30 astetta varmaan. Törkeen kuuma päivä. Tuon äskeisen kirremyllin jälkeen tsekkailin vähän siimaa ja on kyllä rispaantunut. Aika hyvin möyri tuolla kivissä. Kantsii kyllä tsekkaa. Ois ikävä jos seuraava karkais. Mut tää on nyt otollisempaa lottomatskua tää loppupää. Vähän rauhallisempi virta tossa noin. Mä leikkaan tosta pätkän pois ja sit jatketaan hommi. Jos tosta alempaakin löytyis vielä yksi kirre. Sieltä nappas. Tuo jarru vähän löysä. Mikäkö tää? Hauki. Pikku hauen pulikka. Monitoimi viehe. Menehän kotiis. Joo, mä kelasin käydä nyt testattu Mustakosken uudestaan. Mä kävin kurkkaas siinä, se oli ihan täynnä jengiä. Niin mä kelasin nyt tehdä silleen, että mennään uudestaan tuohon käy kolmosen montulle, jos siinä ei ole ketään, ja lähdetään siitä alaspäin kokeilemaan näitä mestoja, toi pato sun muut tästä näin. Siellä on. Mini Lotto, missä sä meet? Irtos vitsi. Kunnon siimasotkut kaupan päällä. Vitsi oli aggressiivinen kaveri. Kannatti tulla uusiksi. Se aina kun löytää vähän mispäin ne liikkuu täällä, niin se usein sit tuottaa tulosta. Nyt mä setvin tän ja jatketaan. Kyllä aika sanomattakin selvää, että pikkulotto on aika peli. 2,5 senttinen kaikille lohikaloille, ahvenille. Ihan hirveä peli. Edäs koittaa näitä puskamestoja. Hitto, tää on kyllä vähän hankala. Just kun ei pääse kahlaa. Tässä ei ennen kyllä tota puuta ollut. Nurin. No, jos me tosta saadaan kala kiinni, niin sit on kyllä mielenkiintoinen tilanne. Pääskö tosta kivi yli? Tuonne saarelle voisi olla. Katsotaan. Tuossa on just ilmiselvä kutusoraikko tässä ollut, niin tässä on nyt pienpoikasi jossain. Niitä me ei haluta satuttaa. Ei tästä pääse kyllä pomppimalla kiviikään pitkin ylös. Valitettavasti. Mennään tuohon alemmalle puulille. Okei, tai ennen sitä. Kyllä päästään pomppaa tohon kivelle. Mut no joo. Opp. Joo, tästä me saadaan kyllä kalastettua toi puuli. Ai. Rantauttaminen voi olla vaikeampaa, mutta se on sit sen ajan murhe. Tää laittaa kyllä jarrua vähän tiukemmalle. Tässä ei ole varaa antaa löysiä kyllä ihan hirveästi.
No joo. Muutama siihen. Aina kannattaa koittaa. No niin, kokeillaan tästä. Ihan potentiaalinen otti paikka, eikö niin? Mä oltiin äsken tuolla noin ton puskan takana. Lähdetään haravoimaan. Tässä on hyvä puuli. Tästä tulee kohta hyvä ottipaikka. Näette sitä sen. Jaha, siellä oli joku ahven tai joku, ihan pieni. Oho, onko tää ahven? Eikö se ole kirre? Nois! Pikku Lotto, papukaija. Tää lähtee nyt safkaksi ja sit meillä on kiintiö täynnä.